No kuka näistä vanha-aikaisista lumpuista mitä maksaa? Olen työtä ruokapalkaa. Ootte kaikki varmaan kaivelette roskiksia. Älkää kuunnelko häntä. Marta, mihin sä olet pannut yhteiset rahat? Rahat ovat huvenneet. Autojen remonttia ja... Mutta eikö kun mä kuulin, että ne olisi varastettu? Raha on kyllä kadonnut. Ja sinä säälemätön, tunteeton nainen, sä syytät tuota vanhaa höperää siitä. Laslo! No etkö syytä? Sitähän se tekee. Ja te saatte sellainen armopalon ja kaikki on pikkut palasiemet ja tippuu sen pöydältä. Sellaista te saatte. Et se loko! No kattokaa. Hän saa tällaista. Kuningatar saa näitä. Kukaan ei halua tulla puhumaan kanssani. Minä tulin. Sinä olet rakas, Helena. Otto onnistui pitämään pahan perheen ulkopuolella. Nyt se on täällä. Tapahtuipa mitä tahansa, Helena. Minä pidän sinusta huolen. Ja sinusta, Lara. Mitä tässä voi tehdä? Nyt vedetään pitkää tikkua. Kasper oli jo vetonsa tehnyt. Koppeloinen kohtalo ei häntä enää liikuttanut. Hänet oli jo kerran sysätty syrjään. Kukin huolehtikoon asioista. Pentti, oot sä mukana? Minä häviin aina. Mitä mun pitää tehdä? Arvota. Kumpi valehtelee, äiti vai Laslo? Ei meidän siitä tikkua tarvi vetää. No. Hyvä. Pentti menee. Terve, Laslo. Terve, Laslo. Terve, Laslo. No mitä suoran panikat? No mitäpä tässä? Kuule, lähdepä piipahtaa meidän kanssa tossa noin vähän. Meillä on sulle iso yllätys siellä. Se on iso yllätys. Olisiko tää joku juoni? No, tää on ihan pakko tarkistaa. Ootteko hän Mun jatsi. No mitäs? Meinatteko te tappaa mut? No älä. Ei, kukas se tekee? Mennään. Älä koske mua. Ei mitään hätää, tule. No niin, tänne vaan. Nää tuu pettymään. Yllätys! No mitäs tää on? Onks tää mulla täällä näin? Odota siellä. Anna mennä, siellä on yllätys. Nytkö mä kuolen? Oi että mua jännittää, mitähän nyt tapahtuu? Korvatas! Lara. All right.
Nyt minun täytyy mennä teidän äiti huollosta. Mun sä tulet kuitenkin myöhemmin. Heti kun kaikki muut nukkuu. Okei. Elämä on ihmeellistä. Rakkaus. Rakkaus. Hetki onnea. Hetki kuolemaa. Paratiisin tiellä ei ole tungosta, mutta portittomaan helvettiin kyllä riittää menijöitä. Valheita valheiden perään. Hetki kuolemaa. Kaput! Setelit on merkattu. Niin on tehty aina. Sillä tavalla ei oma porukka varasta kuormasta. Kumma ettei kukaan ole sinulle kertonut. Vetti! Kasper ei muistanut aikaisemmasta elämästään yhdenkään Jumalan nimeä. Nyt hänen teki mieli kovasti rukoilla. Mä en oikein löydä täällä joka on mitään. Annas olla nyt. Meillä on mitään tappajia. Me ostetaan ja me vaihdetaan. Mitä sä haluat? Haluatko ostaa tai vaihtaa? Ostaa vaihtaa. No, mulla on parempi auto sulle. Mä haluaisin antaa sulle jotain. Mä haluaisin antaa sulle mun koko perheen. Autot ja sä saat niiden vaunut ja rahat ja kaikki. Naiset. Naiset. Paitsi yksi. Sä ymmärrät sit, kun sä näet sen sekokaupaa. Se on mun. No mitäs miehet? Miehet. Niin sä tarkoitat joo. Nyt mä ymmärrän, että tuu takaa. Niitä on neljä. Ja ei ne oikein mitään miehiä olekaan. Mä oon varmaan, kun sä tuu paikalle, niin meidänkin joku puuhun ja sä vaan menet puuhun alle ja ravistat ne alas, kun mädät omenat. Sit voit hakata tai mitä mä haluan tehdä. Onks tää kosta? Onks? Milloin? Ihan milloin vaan, vaikka nyt. Okei. Hakemaan sun poikaystävää!
ihan pystynyt kuvailemaan, miten kaikki tapahtuu. Kasper ei puhu. Ei puhu vai ei halua puhua? Ei puhu ollenkaan. Mistä me tiedetään, että hänet on pahoinpidelty? Onhan sinulla silmät päässä. Mutta hänhän on voinut törmäillä päissään tai... Me tiedetään, että Laslo ja harjulaiset tämän teki. Harjulaiset? Niin. Jaha, no... Nähkäs, nyt on niin, että me emme operoi Harjun alueella laisinkaan. Mitä? Se ei kuulu meidän piiriin. Jumalauta! Pojat sanoivat lähtevänsä hakemaan Nikkoloa apuun. Sinäkö käskit? Mitä järkeä oli ajaa Jori pois? Ei sulla ole liikaa ystäviä. Kohta sulla ei ole yhtään ystävää. Sääliä. Lähde sinäkin. Ala mennä. Tuossa on ovi, äläkä tule takaisin. Minä en sinua tarvitse. Roukoppelo. Veera ei tiedä, että minä olen täällä. Mutta mä toin Jorin mukana. Hän on luopunut uniformustaan teidän takianne. Toivo, että voisitte harkita vielä tunteitanne häntä kohtaan. Tapatte hänet aamulla. Teillä on vielä aikaa. Nikkolo on tullut takaisin! Se haluaa tavata sut heti! No? Missä se on? Laslo.
Nikola. Miksi sinä tuotat häpeää perheellesi? Mikko, jos mä olisin tiedä, että sä tulet takaisin, mä olisin... Sinä et kuulu tähän perheeseen enää. Älä liiku. Mene pois.